tehtävän lisäys Moodleen, eli muokkaustila päälle. Tämän jälkeen oikea kohta, lisää aktiviteetti tai aineisto. Ja tehtävä löytyy heti tuosta aktiviteeteista. Valitaan se ja painetaan lisää. Tämän jälkeen harjoitukselle annetaan nimi. Ja kuvauskohtaan tulee siis tehtäväksi anto, jossa kannattaa mainita lopussa myös pituus, tiedostomuoto, missä palautetaan, ja palautustiedoston nimi, ja sitten, että koska se pitää palauttaa viimeistään. Ja tämä tiedostomuoto kannattaa laittaa PDF-ksi, koska se on varmasti sellainen, minkä saa sitten auki. Tämän jälkeen, kun kuvaus on annettu, laitetaan näitä asetuksia kuntoon. Eli palautettavissa alkaen määritellä, koska se tulee näkyviin. Ja palautettava viimeistään, se kannattaa muuttaa. Ja mä laitan nyt tässä tapauksessa, että 30. kesäkuuta. Ja kellon aikana mä laitan sen 18.00, mitä mä tuonne tehtäväksi antoon kirjoitin. Tämä ehdoton takaraja, no sen voi määrittää, mutta monesti kannattaa ottaa se pois käytöstä. Silloin jos käyttää tenttinä tätä, niin silloinhan se ehdottomasti pitää laittaa päälle ja määritellä sinne päivämäärä ja kellonaika, koska tentti sitten loppuu. Tämän lisäksi arviointia voi muuttaa, eli se on automaattisesti oletuksena 100, mutta esimerkiksi 1-5 asteikkona on varmaan ihan sopiva. Tämän jälkeen tallenna ja palaa kurssille. Eli opettajalle tämä harjoitus näkyy vähän erinäköisenä kuin oppilaalle. Eli se näkyy, että montako opiskelijaa, montako on palauttanut ja moniko odottaa arviointia. Ja oppilaalle tämä näkyy sitten, katsotaan, eli täältä saa vaihdettua roolia. Vaihda rooli, opiskelija. Ja tästä näkee nyt sitten, että oppilaalle se näyttää tällaiselle, eli he saavat lisättyä sen tiedoston ja palautettua. Ja nyt kannattaa muistaa
palata takaisin omaan rooliin.